Klikkaa sivun yläreunassa olevaa Pyydä tarjouslinkkiä. Eteesi avautuu tarjouspyyntölomake, jonka vieressä ovat lomakkeen käyttöohjeet. Lue ohjeet ennen lomakkeen täyttämistä. Sinun tarvitsee täyttää yrityksesi tiedot vain kerran ensimmäiselle lomakkeelle. Jos lähetät lisäpyyntöjä, tiedot tulevat esitäytettynä seuraavalle lomakkeelle. Tämä säästää aikaasi. Valittavissa on laserleikkauksessa käytetyt yleisimmät materiaalit sekä laatu ja paksuus. Lomake ei lähde eteenpäin ilman teknisiä piirustuksia. Huomaa, että DXF- ja DVG-muotoisten piirustusten tulee olla siivotussa muodossa, jotta voimme käsitellä pyyntösi nopeasti. Voit määritellä toivomasi maksimitoimitusajan, jonka otamme aina huomioon tarjousta tehdessä. Voit myös pyytää välitöntä pikakäsittelyä jonon ohi, mikäli tilauksella on kiire. Saat vahvistuksen lomakkeen onnistuneesta lähettämisestä ja linkin, josta voit siirtyä suoraan seuraavan tarjouspyynnön täyttämiseen.